tervetuloa. Ensimmäisen erän autot tulevat paikalle. Numero 32, Pulikko, Valkeakoskelta, niin Pismasalli Kahelisia, Ajaterina Kuppa. Numero 23, Rouva Paroni, Hämeenlinnasta, Pismasalli Kaheleista. Numero 48, Viljo Sika, Rouvaalta, Viljo Sika reittiin. Numero 4, Hievonen Marko, Joukkonosta, EKN reittiin. Numero 21, Crazy Kane, Lahdesta, Crazy Brother. Numero 28, Kentti Pene, Tautalasta, Hutta Motors, Rotta Oottelilla. Ja numero 51, Tume, Kouvolasta, Eskolanmäki Racing. Ja kaksi viimeksi liikkunutta pääsee suoraan finaaliin, loput pääsevät väliin. Yeah!
että kun pysähdyt, niin minuutissa pitää auto saada vähintään auton vitan kerran liikkeelle omalla moottorilla. Tässä ei auta se, että kaveri tulee tönää vähän. Ja kun minuutti tulee täyteen, tuomarit kellottavat täältä kyseisen auton ulos. Yksi kappale. Sekä Toyota Corollallaan. Ja numero 36, Ikonen Jari. Muistattehan yleisöstä äänestätte sen yleisön suosikkiauton. Numero 6, Aku Puk Järvelästä. Kalil Racing ja autona 66. Sieltä tulee naiskauneutta, Ruttu Riisessä, Lepa
Numero 80,
musta sauvalla. Numero 27, Magic Mike Ryttylästä, Countryside Racing ja Ralli Mitsulla. Tällöin turvamiehet näistä kulmista seisovat keltaliinit lopettavat erään kesken. Thank you.
Thank you.
11. Venel Jani Imatralla autollaan Rutina. Kuten moni varmaan huomasi, siellä on pikkasen otettu hieman kosketusta takapäähän, niin siellä on rullakon renkaat hänellä tuolla, millä hän ajeli tämän kisan. Katsotaan, mistä hän löytää uuden rullakon finaaliin. Ja toinen välierä ja siitäkin voittaja finaaliin. Finaalissa siis 8 autoa. Ja toinen välierä. Numero 81, Hiltunen Henri, Kurilasta Siipostu. Numero 63, Välinen Suvi, Joroisista Siipuvi, Mustaukka-autolla. Numero 80, Jorma Härmäläinen, Lappeenrannasta Tolkkala-reisi, Ranen-Tarsuni. Numero 3, Edu Inkoosta, Rytäri-reisin matkalla. Numero 9, Huomala Joona, Ypäjältä Tikkutiimistä, Heluna-autolla. Vähän vesiliivasta näyttää menevän. Yeah.
Katsotaan saako Suvi auton vielä käyntiin. Täällä on nyt kyllä hyviä ääniä. Katsotaan, miten käy Suvi. Ja tästä erästä finaalin numero 9, Joona Kulmala, mutta erittäin ansaitut antoi numerolle 63 Suvi, joka ajoi ensimmäistä kisaansa. Tästä hyvä esimerkki, että miten voi pärjätä heti ensimmäisessä kisassaan ja myös naiskuski. Tämä on lyhyt 15 minuutin tauko. Numero 36. Ikonen Jari. Ruokola Ikokin kärryllään. Numero 23. Rouko Paroni Hämeenlinnasta. Pippan tallin tahelu. Hän elee Nippanilla. Numero 48. Siljo Sika. Kulsaalta Siljo Sika Racingiin autollaan Haisuli. Numero 2. Jake Valkeakoski. Pippalan tallit Aheli Kojolla. Numero 9. Kulmala Joona. Ypäjältä Siklusiin Heluna autollaan. Thank you.
hän ilmoitti tuolla autossaan, että haluaa erää poikki. Eli tuulta oli tullut. Pystytkö palaamaan tästä syystä? Yeah.
on ollut finaalipaikan lunasta. Tehtävänneksi tuli numero 48 Viljo Sika. Kuudenneksi numero 9 Kuumala Joona. Viidenneksi numero 2 Jake Valkeakoskelta. Neljänneksi numero 5 Satan Atte Padasjoelta. Ja sitten mitalisti. Kolmanneksi tuli numero 23 Ronto Paroni Hämeenlinnassa Pispalan tallin kahdelle Tissanillaan. Toiseksi numero 36 Ikonen Jari Ruokolahdelta Iko Team Kämrillään. Ja voittaja on numero 78 Vänninen Sari Joroinen Team Susi Kukkula. Roikuvat aplodit! Mä voin kertoa, että Harjun alusta VTK on ystävänvaltana. En tiedä minkä ihmeen hässäkin mulla kävi, mä unoin soittaa niille, niin soit niiden mulle, että kai me huomen tullaan. Todennäköisesti
riittäisi melkein, kun laittaisi tienvarsin mainoksen, niin nämä kaverit on paikalla. Ja täytyy reissanottuna sanoa, että on hienoa, että saa tehdä näin pitkään saman porukan kanssa hommia. Alright, sitten ruvetaan jakamaan itse pokaalipokaaleita. Ja elikkä tämän päivän voittaja on Joroisten, Joroisten oma mies Männinen Kari. Mutta kovan vastuksen antoi kuitenkin tämän päivän kakkoseksi tullut ilmeisesti Kytkin. Kytkin ei kestänyt työntää isompaa tila-autoa. Ei ollut tänään Jake, vaan Ikonen Jari Ruokolahti, Ikotiimi kärsivät. Aamusta sanoin, että jos tuossa autossa ääni ja voima kohtaa, se on todella kova peli. Ja se näköjään oli. Ja tämän päivän paras piispantallin kaeli oli sitten kolmanneksi tullut Roukon Paroni, Hämeen Linne ja Nissani. Ja yksi tämän päivän kamikatset miehiä oli tietysti, kun mies ajoi Nissan kamikatsella, päivän nelonen Satanatte. Se mistä puhuttiin tänään ikuisesta kakkosesta oli tänään vitonen, eli Jake Valkea Koski piispantalle kahdesta pojaa. Herra taisi olla viime kerrallakin finaalissa, niin mä veikkaan, että se on aika korkealla tuolla pisteessä tällä hetkellä SM-karkeloissa. Ja tämän päivän kaksi lähtöä lentävällä lähdöllä ajanut Kulmala Joonas on kuudes, Tigru-tiimi Ypäjä ja Heluna. Tämän päivän oma mies on Kuusaalta, eli Läsä Koskelta, Viljo Sika, Viljo Sika Racing ja Team Haisu. Tänään sitten päivän 8 oli kuljettaja, joka ei sitten finaalissa päässyt enää kykyjään näyttämään. Joka tapauksessa on Venel Jani Imatra, EKN Racing ja Rusina. Tää läs kato alkapäistä kiinni, nousut, kato on vähän sama pituinen edessä. Ei muuta. No niin, otetaan sit silleen kaikki. Kaikki miehet siihen. Pitääks mun mille kovin kauemmas? Tiivistystä. Läheisyyttä. Ja lähtö kävi. Kukaan siellä jotain näkyy, mä en näe tästä mitään. Yes, kiitos! Hurraa! Hurraa! Alright, sitten mennään! Siellä on jakamatta. Siellä on jakamatta. Ei poistuta, älkää nyt poistu, koska on jakamatta vielä. Sitten paras yritys showcardi näihin muihin pokaaleihin. Ja tämän päivän paras yritys menee herralle, joka mätti erissä aina täysiä. Kyseisen kaverin kanssa vielä sitten satuin juttu sille, kun sä tuun ohi kävelemään. Kaverikin kertoi, että
ei haittaa, vaikka finaaliin päässytkään. Jumalautte, että oli hauskaa, mutta täytyy sanoa, että kyllä se näkyy radallakin. Paras yritys tänään, Tuume Kouvola, Eskelämäki Racing ja Oukomatta. Oli kyllä sellainen tappomeeninki koko ajan päällä. Sit se kuolit. Niin kuin sanoin, että rullakko se on sulla alla, niin voi olla, että oli finaalis ollut. Ei, mutta paska on jo housussa, niin mikä se tekee? Ei sitä kesken erän voi laittaa. Sitten mennään seuraavaksi Soukar-pokaaleihin. Ja tämän päivän Soukar-pokaali menee autolle, joka ei ajanut finaalissa. Oli rakennettu ja ajettiin sitten muissa erissä kuitenkin jollain tavalla Soun arvoisesti. Soukar menee tänään hallitsevan Suomen mestarille Jussille Lahdesta Crazy Protes ja Mörkö Molotta. Tämän päivän Soukar 2 meni sellaiselle kuljettajalle kautta autolle, ainakin auto menetti jopa matkalla nenänsä. Se roikkui toisen auton perässä välillä. Eli numero 81 Hiltonen Henri Kurhila, Team Possu ja Open. Ei se kyllä tarkoittanut, että se pitää ottaa, mutta vaan lähinnä. Luulee, että se on normaali. Tämä on kyllä aika harvinaista. Kallein palkinto jäi tuonne viimeiseksi, mutta eihän se mitään. Soukar 3 oli tänään sitten kaveri kanssa, joka antoi kyllä kaikkensa radalla koko ajan täys tohina päällä. Auto meni sen niin, siihen malliin kasaan, mitä on auton nimikin, eli Rusina, Veneliani Imatra EKN Racing. Ja sitten on vielä jakamatta yleisön suosikki pokaali, ja siihen nyt varmaan monikin ajatteli etukäteen, että siihen on useampia vaihtoehtoja, tietysti paikalliset, ja sitten oli kaiken näköistä nallejakoa ja muutakin possuautoa ja kaiken näköistä. Tänään yleisö tykkäsi kaikkein eniten, en tiedä ajosta vai autosta vai mistä, mutta joka tapauksessa possu Oppeli, Hiltunen Henri Kurhila. Sitten on jakamatta vielä tsemppipytty ihan joka kerta Varkaudessa. En muun muassa jakannut, mutta tällä kertaa taas jaetaan. Ja tällä kertaa tsemppipytty menee ihmiselle, joka on jelppailut meitä aika pitkän aikaa, parisenkymmentä vuotta. Ja tosiaan nyt väitän näin, että jokainen tietää, että täällä oli yleisöä tänään aika kivasti, etenkin kun otetaan huomioon, että ollaan Lahdessa, missä on melkein joka vuosi on ajettukin parhaana 2. Oli meinaan varmaan 10 vuoteen paras yleisö, tai yleisömäärä, mitä on aikaisemmin ollut. Ja mä väitän, että siihen suurimpia syitä on se, että Facebookissa oli sellainen kilpailu, mihin oli kommentoitu lajia tapahtumasta, niin jossain vaiheessa pitkä toista sataa oli, mitä näin, en tiedä mikä lopullinen määrä oli. Vaikutan kaikennäköisen kilpailun ja innokkuuden vuoksi. Joka tapauksessa sen toteutti tänään ensi kertaa kuuluttamassa, kun ollut Moona. Taas jossain pohjaltamassa, varmaan Facebookiin päivitetty. Elikkä Moonalle annetaan tsemppipytty siitä, että teki äärettömän hyvän Facebook-kampanjan, mikä näkyi varmasti yleisömäärässä, plus se, että oli sitten meillä vielä kuuluttamassakin ja parikymmentä vuotta on jotain muotoa tehnyt. Sitten sä tajut, että sä voit halata kaikki miehet, koko riveen saat halata. Upa. Joo, sä saat tapaa. Hei, mä haluan, mä pääsin!
ihanaan kisan teitte. Sanon ihan suoraan, että oli ihana kuuluttaa teitä. Aivan upeeta. Ja tosiaankin sitten seuraavista kisoista koitan saada infottua jo heti ensi viikolla. Mulla on kyllä paikka niin kuin Kiikarissa Kouvolassa, mutta mun täytyy vielä varmistaa se on kaupungin omistuksen. En usko, että siitä nyt ongelma muodostuu, etteikö sinne päästä. Aivan ei ne uskalla muulta sitä kieltää, mä niin kärkäs jätkät se kohdalla. Kiitos. Päihetään. Mutta tosiaan elokuun loppupuolella ajetaan seuraavat romurallit ja mitä varmimmin melkein varmasti Kouvolassa pienellä varauksella. Mutta enkä ensi viikolla saa sen ratkaista. Että ei muuta kuin organisaatiomme kiittää. Huom, todella hyvistä kilpailusta. Tänään oli taas sellainen tappomeininki jätkillä, että oli kyllä ilo olla pyörimässä tuolla radan ulkopuolella. Että kyllä varmasti yleisö sai rahalle vastinetta. Kiitos siitä teille kaikille kuljettajille todella paljon. Kiitos. Kiitos järjestäjille. Hyvää ja turvallista kotimatkaa. Ajakaa varovasti, siellä on liukasta. Kiitos. Hurjaa on! Hyvä. Sitten siellä vaiheessa. Kaikki on niin nopea. Niin on. Nopea sanoa, että kuka kuvaa missäkin vaiheessa. Ei mitään.